Ja, päivä. Tautikauppa käy yhä. Harmittaako mennä huomenna töihin? Ei hätää tule ja osta meiltä tauti. Kaikkea löytyy flunssasta tuhkarokkoon. Eikä siinä vielä kaikki. Lääkärin todistus kaupan päälle. Ja tietysti meillä on myös onnellinen asiakas. Täällä löytyy näin. Ahtakaa. Mitä? Ahtakaa. Eikä hiljaa siellä. No pois. No niin, ei ole hänen tarvinnut töitä enää tehdä, eikä varmaan tarvi koskaan. Kyllä hyvä on, meillä on takuuvarma lääkitys, kyllä sillä lähtee. Näin, ei muuta kuin meiltä ostamaan, ei töitä tarvitse tehdä.